Mira, acá, ¿qué habla? Vähän tiedät, että 8 on jo kaatunut. No Tulisi alueuutiset, mutta katsoitko sinä mitä? Tää? Nyt alko näyttää tämä, nyt tuo peika. Eikö Suomessa ole jo viitti, vaan kun Suomessa vain siuna? No, kävele istua. Istu valta. Herra pelaa. Ai, se liikkuskoneessa rupesi. Mennään.
Eikä noin pitkään kannata astella, tulee paljon askelia. Lyhyyden. Ihan pöpöltä. Ihan pöpöltä. Ai, potkin nyt tuoliin vaan. Ymmärtänyt, mitä se sanoo.